Hey everyone, what's up? Tervetuloa uuden haastevideon pariin. Tällä pelataan taas jälleen kerran Joe Brightin kanssa teidän pyytämää haastetta, joka on varmaan mun kanavan eniten pyydetty haaste, joka on, jonka Bright voi nyt teille selittää. Käyttäkää myös muita tipsiä koodi Rocket tässä. Bright, what's up, baby? Ei joo. Mitään, mutta joo, se haaste, niin kun sä avaat ammoboksin, niin se ammo, mitä sä saat siitä ammoboksista, niin sitä saa vaan käyttää. Mitä Dokke nyt saa? Ei, älä jaksa! Eli mä saan vaan käyttää heavy-kuteja. Pelkästään heavy-kuteja. Tässä on legendary toi juttu, siinä on pumppu buroa, saanko vaihtaa? Mä menen kattoo, mulla on pakko mennä kattoo, mitä täältä löytyy. Ai mä en jaksa. Okei, okay, tässä tuli, okei. Okay. Tässä tuli buroa, mikä tää on? Pumppu ja minikutei. Mä otan mieluummin ne. Joo. Buro, sorry. Laita alas kommentti, jos tää on cheatausta, mutta te näitte, täällä on niinku herkku tarjolla tälleen. Mä voin olla silleen, että ottamatta. Oho, siirry laki. Mut ei, jos sä tuustelpää, please tilaa mun kanavaa. Mulla on kohta 20 000 tilaajaa rikkiä. Seuraa mun Instagramissa. Mä oon tällä hetkellä Turkis, kun sä katsot tätä videoa, niin sä voit siellä seurailla mun menoa. Yes sir. Okei, okay, eli mulla on, mitkä ne oli? Mini-ammot. Ja shell. Ja shell. Itässä on shotgunin ja AR. Ei, mikä tää on? Käytäkö hyvä tääkö? Skill checkää ja pitäisikö tää niinku olla joku huijaus case, en mä oo sieltä Bright huijaa. Mut joo, so, please laita alas kommentti, että mitä muuta haastevideoita sä haluisit nähdä multa tai meiltä squadin muodossa, Team Dokelta. Koska mä tykkään tehdä teille haastevideoita, tekin tykkäätte katsoa niitä, niin miksi mä en tekis niitä teille. Please, mä nyt tästä vaiheessa menkää vaan ennen kuin me löytää ensimmäiset vastuutet, niin käykää laittaa alas kommentti, että minkä haastevideo sä haluisit nähdä multa tyyli. En mä nyt tiedä mitä nyt olisi hyvä. En mä tiedä. Katsotaan sen takia mä kysyn teille, kun mulla ei ole mitään ideaa. Mä oon vähän bambi. Mut joo, nyt kun mä oon Turkissa, mulla tulee tosiaan... mitä mä nyt? Mulla tulee arkisin... kahden päivän välein video. Koska mä en kerennyt kuota teille stokkia. Enkä mä Turkissa voi tietenkään kuota mitään Fortnite-video, koska mulla ei ole konetta siellä. Mut mulla tulee lauantai ja sunnuntain video. Koska ne on niinku viikonloput ja mä haluan, että... Viihdytte mun videoiden, you know. You know what it is, baby. Videoiden porissa. Eiks tänne legit tullu ketään? Ei vissi. Bro, me tultiin saaltiin, että saatais killi, bro. Jengi yhtäkin bounsas. Tää on shotgun kulta jää. Eiks ole niin? Joo. Shotgun laajan. Joo. Haluut sä sinisen pumpu vai vihreä taktikali? Mulla on kultainen pumppu. No. Sen takia on ollut sen. Täällä on yksi mini ja jotain, ei mitään muuta oikein. Edessu. Tänne mini. Miten sä et voi käyttää? Jep, rest in peace, Edessu. Hullu ase kyllä. Hullu ase. Salti tyhjä, mulla on tyhjä salti springs. Mikä tää on? Ei pitäis olla laillista. Voisi ottaa. Tuu nappaa, bro, koska mä voi. Mulla on harmaa SMG, jos mä tykkään paremmin, niin hollu mia, bro. Hola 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 mia. Hola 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 hola. Mitä mä kuulen, että on sun chest? Siis tää uusi pumppu syö niin paljon luotia. Niin paljon. Aha, safkaa se munkin puolesta, bro. Oho. Kyllä tää turretti. Sitä täytyy nyt käyttää. No mitä mä teen turtia, bro, kun bammia sen. Bro, mäkin kyllä voin avata tän tälleen. Aa, naisu. Itse se meni oikein World Cup game aseen. Käytti turrettia, mitä aika monta tappoa sillä. Kuka? Ghost and Bizzle. Oikeesti? Joo. Kyllä turretit on OP, jos uskaltaa käyttää niitä. No on ne oikeestaan. No on oikeesti, ne tekee 40 vaan paljon, ne tekee aika paljon damagea. 40 joo. 20 headyä tosi aika. Niin, ja ne tuhoaa niinku kaikki nää rakennukset tosi helposti. Niinku tosi helposti. Koputtakaa ove, kun menette jonne kiinni. Täällä on Slurp Juice. Tuppa nappaa. Täällä on myös Joo. Joo, tosiaan, älkää nyt sanoko, te voitte siis tosiaan laittaa alas myös sen haaste toiveen lisäksi, että oliko se sun mielestä huijaamista, kun mä vaihoin mun ekan ammon boksin ammot, koska mä olin vähän näläs, halusin vähän niinku parempaa tarjontaa. Mitä mieltä sä oot siitä? Oliko sun mielestä huijaamista vai ei? Mun mielestä ei ollut. Pientä huijausta. No pientä huijausta, tiiä, et sä tarvii aina, muuten tää elämä ei pyöri. Tää maailma mun maapallo muuten, tiiä, ei pyöri oikein. Bro, missä on jengi? Minigun. Lähetäänkö lentokoneella? Älä, ai. Lentokone. Mä ajattelinko. Lähetään lentokoneella. Lähetään lentokoneella. Miks sä haluut lähteä?
Lähdetäänkö se Turkkiin? Saman tien. Bro, lähdetään tonne Afrikkaan päin, missä mä en ota. Itse asiassa mennään nyki, tiiäks, nyki. Oho. Mä tuhon. Mummin naittaa jo tuhon. Pistä meidät lentoo. Hoho. Mä en muuten oo. Laitetaan kommentti, osaatko muuten lentää tällä kyseisellä lentokoneella. Koska mä en osaa. Brighton, mitä se opettaa meille. Mulla on tosiaan nyt sellainen video sarja, siis videosarja mun kanavalla, jonka nimen Dogen Fortti Koulu, missä mä tuun näyttää teille kaikkia niinku kaikille sellaisen junulle mun katsojille, ketkä varmaan tiedä mitään näistä. Tai voi olla, että jotkut ei tiedä jotain, 1v1 basics, niin mä tuun tekee niitä mun kanavalle. Sen takia myös, jos olet kiinnostaa ne, niin tilaa mun kanava. Ja muista please käyttää itemshop koodia. Annetaan Epic Gamesin maksaa meille vähän takas. Alhaalla näin skipata. No ei skipata, okei. Okay. No ei sit, okei. Okay. Nyt olis sillä päästin tämmöiset. Bro, niillä on snippu. Sillä sitä tupla hevisi, mut varppa vähän. Olis aika lähellä. Bro, mikä keissi? Sanotaan, että otetaan ne äänet tästä alta pois, eli semmonen kiusallisen... No mennään riff, voi miksi te lähette, bro? Ei meillä oo mitään antaa teille ees. Ampuja sinne lähtee karttamaan. Ysi! Kaksikseen. Kurifti. Ei kerran. Joo, skipataan. Minne lähtee? Nähtee tonne vuoraan. Joo, skipataan. Mulki on siis Rift to go ja tälle on Lolo. Lolo. Oi, mutta se edes. Ai. Pulopa taks kiinni. Mennään pakko mennä lähitaistelulle. Mä en tule stinkää tätä ajalla. Heitä nopee. Ottaa. Heitä yläkertaa. Ei siellä okei. Okay. Pääsikö tota futiskinit häki? Pöltti mulla on. Mä menen lähistölle. 40. Joo joo. Se on aika lovia tää. Mä en tee uudestinkin. Missä ne on? Oli hyppää. Se on aika lovia tää. Kauan? Tärmästi dusti sisällä. Ah, sen frendi. Muru, mikä tää on kaikilla? Täällä on muuten kultainen. Täällä on vähän kaikkea nää, bro. Jengi oli saattanut. Eikö? Tuo ketä? Ihan taako on. Mulla lagaa. Come inside my dear. Siis tapoit sen äijä? Tapoin. Äijä, että meille jotain, bro. Mulla on kaksi Rift to go ta. Ja siis yks, mitä nää Riftit oikein on? Was? Missä kuoli? Mulla. Kas vaan areenassakin. Tämmöset luut. Mitä luot ei tää käyttää? No totta kai sitä goddamn luotte, mitä mulle ei oo, bro, tuu. Pull up case. Hemo mikki, oi. Are you ready to rumble? Tuu. Na. Tuntuu hyvältä olla. Haastevideossa tärkeintä ei oo se tappumäärä, tärkeintä on se, että me voidaan tää peli. Tännekin niinku yritetään selviytyä Battle Royaleissa. Näin. Hyvä, kun mä sain tosta drummoni jo otettua, kun se vie mediumeita, niin... Niin, ota sun slurppi. Pysty kantaa. Mä voin ottaa sun. Lei! 8 minin mä noterin. Mulla on 5 minin. Impuissa, hei! Heitä vaan. Pistä mut Titanic. Mulla on redeploy. Ai no siitä, mennään. Mä vaan saa edittää, what? Tuhu, ai bro. Bro, heitä mut, minä olen Titaani. Venä, mulla on pakko löytää se. Eikä se... mikä T-pose, vai mikä se oli Venä? T-pose, jaa. Missäkään se on? Missä se on? Tässä. Tästä mimik. Tämmönen impo, okei. Venä, mulla on pakko löytää tässä. Noni. Venä. Lähettekö tanssi itekin? Ai joku antaa meille headshot kohta, pistä. Skip it out, bro, lähetään. Ja skämmi. Ja skämmäs mut pahasti. Sun pitää varmaan revata mut nyt. Ah, revaa saat olla. Ei vaan sit. Please! Okei. Halleluu, mitä sä just teet? Dude, sinä hit me up. God damn! Eikö posse? Niin posse vetää olisi tullut. God damn! Ai mulla oli silleen, oh my god, mä eksän revasua, bro. Ai mä yhtäkin lentää takas ylöspäin, tuntuu hyvä olla täällä. Tuo jengi vetää niinku iso sota. Jengi on rakentanut täällä omaa basea, onks tää joku, tiedätkö, joku modi, tiedätkö sä, että missä jengi vetää Skybase tai jotain. Kelakko ois Skybase modi?
Onko sellaista? Limited edition no, siis, no siis sinänsä. No se on se Flores Lava. Niin, niin, Flores Lava ja totta. Se on vähän sen tapana. Leija. Lei, lei, lei. Se on tehdä. Mä en ainakaan halua niinku kettuilla noille, ketkä on tuolla ylhäällä, koska meillä on vähän skid on roolo aseet. Ehkä tää on vähän, tää haaste on niin rasittava. Tuu täältä alhaalt. Mennään low ground things. Joo. Kävi niin hyvät sekä, tuli tämmöset kudit. Noni. Lähetään lentoon täällä. Veitset tyyli. Mä lähden low, mä menen ihan ylös. Mä lähden lentoon nytte. En mä uskalla noin täji fightta. En mäkään vuro noin armorille. Ai. Ai. Oho. Oho. Mä porotan muualtakin bro, musta tuntuu. Aa, täs. Puskee mua. Mä enemmän pusketa. Mä tuun sinne. Voin riftaa jos haluut. Joo, mä tuun sinne otetki. Täällä on kaksi tiimiä, mä tuun riftaa, varo takana. Ei. Flash fire, easy. Ah! Haaste antaa mulle headshotti. Mä menen tän ylös, bro. En mua kiinnosta yhtään. Tai siis ei se kiinnosta. Siis kiinnostaa se, että sä kuolet tälleen, mutta eikö se mikki? Niin, you know. Tää on vähän vaikeeta. Eikö senkin riftannu? Mulle ei ole mitään asetta. Oho, myssi! Kävi sen trappi. Mitä? Näitä katsojille, näitä kai se trappi se. Näitä katsojille Dogen kuin Forte 3, miten meistä trappi. Mitä? Yrittäin jo. Ei toi oo täälläkään. Eikä toi, yrittäin jo, no niin. Jaa, halleluja! Tolle ette niinku trappäätte trappin, tieks? Trappäätte trappin tolleen. Mulla mä en tiedä, mulla on niinku 8 siitä letkel. Mä en tiedä, pitäisikö puskea tai jotain, aha. Pitäisikö jotain minne ja pari? Aa, kato, no hyvä, että tässä vaiheessa aloittaa. Nää näyttää erittäin bambeusvuoheudelta. Siis tossa on kaks, sit on vielä jossain, oho. Muistakaa aina suota perämestaa. Mä oon vallin snippu, kato. Boks! Boks! Mut ei oo miri! Ei miri! Teiks mille puskee näet? Check me out, boom. Oh my god, boom, bam, bam. Barabap, boom. Onks toi ikonik skinny? Au. I'm dead. Ei se mitään. Parissataan mätsi. Death in mind. Oh my god. Kuus yks! Miten mä teen 6-1 tohän jää? Joo, mä skippaan SMG nyt. Yeah. Ei kannata käyttää SMG. Siellä on sinne puu. Bro, miksi te pelleet, että mä oon yksin täällä? Come on. Yeah. Mitä ei. Those shots. Tää ikoniksikin häiritsee mua enemmän kuin tää jää. Mitä mieltä porukkaa tästä ikoniksikin? Ah, yksi oli nakki. Ei voi minkään, ei voi minkään. Unlucky. Me oltiin viidensiä. Ai, siis mulla on tullut nyt pari päivää. Pari matsi, siis tän... Niin mitä pari päivää, tän päivän aikana pelkästään ikoniksikin ei. Onks tää joku free skin tai jotain, moro maksaa tonnin kuitenkin, ota easysti. Meidän vaan sun frendi, okei? Okay? Kiitos paljon sulle, että kerrotaan videon tähän asti. Haastevideoissa tärkeintä on se, että tulee voitto. Eikä... Sori, yeah. Tapomäärä. Vaan se, että meillä on hauskaa. Mut hei, laita kommenttiin, mitä muuta haastevideot sä haluaisit nähdä meiltä, multa, meiltä, kaikilta. Yes sir, sois pistellaan baby. Käytä itse koodi Dokke tässä. Peace.